liikkumalla vaan kaikille. Mä oon menossa Kosken korvaan. Ella halus nukkua rauhassa, niin mä ajattelen, että mä lähden sinne näin kuvaamaan mun hienoa vlogia. Onks taas päällä? On tää näkö. Ja mä kuvaamaan sinne tosiaan vlogia ihan huvikseen. Juttelen tässä teille paskaa samalla, kun mä ajan sinne. Anteeksi kiroilut. Nyt pitää vaihtaa vaihe. Anteeksi, vaihdon vaihdetta. Joo. Miksi mulla on aurinkolasit päässä, niin mulla on siksi, että mä näytän ihan idiootilta, kun en mä tiedä, nää jotenkin piilottaa mua. Mä tykkään olla teidän nähtävissä. Tosiaan joku vittu ajaa ihan mun takana, mees nyt äite sitä. Mut joo, tosiaan sinne niin kuvaamaan pientä pätkää tai tässä samalla mä teille vähän selittelen. No joo, Mako tosiaan tossa justiin kävi viikonloppuna. Oli ihan hauskaa. Ja hauskaa oli joo, paitsi sitä, että perusmaku veti aika hyvin, tai veti semmoisella aika tunteella. Mulla oli vähän huono, kun mä join taas vähän liikaa aloitusjuomia, ja sitten kun Mako ja minä juotiin tekilat, niin sit lähti taas vähän överiksi, ja ei pystynyt, tai sitten illasta mä olin silleen, että en mä pysty juomaan, tai ei viihin juua enää, että jos mä juon vielä yhdenkin, niin mä oon ihan turpa täynnä. Mutta Makolla oli ainakin toivottavasti hauskaa. Uskoisin ainakin, että oli hauskaa. Tää vittu, mitä sä hiilostat mun takana? Tää vittu. Anteeksi, kirjoitan taas. Mut joo, tosiaan sinne lähdössä. Tällä kameralla vaikeeta kuvata autossa. Tai sillä ei pysty keskittyä puhumiseen, kun yleensä mä hölytän aika paljon näissä peleissä ja muissa vasta. Nyt ei vaan lennä juttua. Mun oli pakko saada kanavalle joku video, kun mä ärsytin, kun mulla ei ollut semmosia omia vlogeja oikeastaan. Että oli vaan pelkästään niinku minun ja Makon vlogeja, että ei ollut omia vlogeja. Mä et eiks mä vlogi? En mä muista. En tiedä enää. Aivoni ovat jäätyneet viikonloppuisesta menosta. Joo. 100 tilaa jää kohta täynnä. Ihan jees. Ja vähän huonompi homma on se tietty, että mä poistin se mun vanhan kanava ja sitä aikaisemman kanavan, niin sitten ei pystynyt tilaajille ilmoittaa, että joo, on tämmönen kanava. Niin. Nää on näitä hetken mielijohteita, kun mä saan aina vaihdan kanavaa, mutta tässä nyt pysytään ja ollaan. Ja nyt kun me tehdään kahdestaan sitä, niin mulla ei tule niin kauheita videopaineita. Tai silleen, että on koko ajan pakko tehdä video. Niin Makokin tekee video, niin mulla ei ole semmosia kauheita paineita, että mun on pakko tehdä video ja tällainen. Saa tälleen ihan rennosti tehtyä video. Vaikka niinku nyttenkin on ihan surkea keli, mä vaan ajattelin, että vois mennä kuvaa vlogia tai muuta vastaavaa. Niin. Joo, 3 kilometriä sit pitää kääntyä. Jeps, mä laitan tän nyt tauolle hetkeksi. Nyt ollaan Koskenkorvassa. Eli siis nyt ainakin kun mä tajusin, tuossa oli niinku Altia, minkä mä sekoitin Atria. Eli siis Altia, niin sehän on, siellä tuotetaan viinaa eli Koskenkorvaa. Jos mä näin oikein käsityksen sain, mä kävin tuossa haukkaamassa raitista Illomaa. Täällä ei oikeastaan ollut mitään hienoa, aika turha paikka. Mä en edes tiedä, miksi mä tulin tänne. Tuo oli vähän pakko, kun olin... En mä jaksanut Seinäjoella ajalle, kun siellä ei oikeastaan mitään. Niin mä tulin tänne. Nyt mulla jos on navigaattoria päällä, niin mä en tiedä yhtään, mihin muita saa ajaa. Voi perse, mä olin laittanut sen navigaattorin päälle. Ottakaas hetki. Mut joo, kumminkin tulin täällä käymään. Ihan hirveä paikka. Älkää koskaan tulla tänne. Hirveästi vaan maatilaa. Mä ajattelin, että taisi olla joku hito ränssimestä, mutta ei tää ollutkaan. Ja nytten sitten suunnataan takaisin. Kaikki vaan tavarat kuliseen, kun piti laittaa toi navigaattori päälle. Ajo tätä tietä 3 kilometriä. Mä en edes tajunnut, että tää kuvaa säskä. Hei, hitto taas siistimestä. Tsekatkaa. Ja hito nätti. Mut joo.
Nyt Seinäjoelle. Sinne sitten viihdyttämään Ellaa, vois katsoa jonkun leffan ja muuta vastaavan. Ja se ei oo soittanut, se on ikäinen voinut mua yhtään, mä en tässä ollut ihan hemmetisti ajelemassa. Ja siltikään se ei oo soittanut mulle, mä oon vähän pettynyt. Itseasiassa tosi pettynyt. Aika törkeetä, että se ei oo soittanut mulle. Mä ajattelin, että se olisi ikävöinyt mua. Mutta ei. Ui, ei kato se pian väistä, ei pian väistä ketään. Joo, mutta tää oli tämmönen vlogi. Aika turha, mutta toivottavasti joku katso. Tää ei ollut täälläkään samanlainen, mikä makolla, mutta no, kai tää oli ihan ok. Ui saatana. Juu. Lähden liitoon. Ei perkele. Hyi saatana. Hyi saatana. Joo. Tää näköjään liitää tällä tiellä ihan hyvin. Vähän heiluttaa tätä näin, niin lentää peräänkin tolleen kivasti. Tsekat. Tulisikohan tossa kohta mutka? Tulee. Aika hauskaa tietää, kun tässä voi vaan heiluttaa tälleen näin, niin kuin ei vähän vaan perään heiluu tolle. Mä otin JS-penkin pois päältä. Niin joo, mulla on 40 kilometriä range. Mun pitäis tankatakin tää auto. Toivottavasti päästään perille, nimittäin olisi kiva sitten matkalla. Lähtee työntämään tää auto, lupasin Ellalle tankata. Niin. Aja 1 kilometri ja käänny vasemmalla. Ole nyt hiljaa sinne. Vedetään kunnon rallit. Tosta vähän. No ei lähde liito. Lähteekö? Vähän kyllä. Joo, lähtee se ihan hyvin. Joo. Vielä ihan vähän matkaa, niin sitten pitää kääntyä. Hetkinen. Pitäisköhän tässä laittaa huisaatana. Hyi helvetti. Vittu mikä tie. Ihan vitun ränssi. Juu, tuosta vähän sitten. Aja 300 metriä ja käänny vasemmalle. Eikä lisää hiekkatietä. Ei mun ei. Joo, no niin, nyt päästään kunnon tielle. Nyt mä lopetan tän tähän. Moikka.